Todella komea veto, annetaan isot aplodit tästä. Paljon yleisöä. Koitetaan vetää äänten perusteella taas. Ja annetaan taas aplodit ja yleisö, hei!
Lähetetään terveisiä Idea Parkille. Halutaanko me tätä seuraavallekin vuonna? Halutaanko me uudestaan? Laitakaa kättä pystyyn, joka haluaa nähdä tämän show'n uudestaan myös ensi vuonna täällä. Kato, kaikki kädet nousi. Kiitos. Kiri Haapala, valmiina viikolla. Haapala!
ajaa helmeen. Katsotaan, nyt kun ajan tuolla.
Oh,
Ja juohon upea perus jälleen. Vaatii perajassa ihan ilmassa osaavia osaavaa perhan reunassa. Viikkeenki on haastava. Lähtee siinä pitää. Näyttävyys on kyllä kaattu, kun näin MMV-järit sitten pistävät teidän vanalla haisemaan. Vuorossa Eveliina ja Ilti eli Thank you.
Filipiinen! Thank you.
Jackson vielä kättä nostaa sieltä autosta ja se on aplodien arvoinen veto jälleen. All in.
Seinäjoki, Idea Park, sieltä nousee keisari Driftpanda, Ville Kaukonen! Se on siinä, värikäs, aina nopea, Ville Kaukonen! Ja sieltä Jukka Kirpinen vielä, Kaukoselta kunnon kiitokset siitä. Tämä on driftingia parhaimmillaan, ja Kaukonen pistää lippistä jakoon. Olkaa tarkkana, Kaukosen heittokäsi, se ei ole kovin tarkka, mutta hänen ajotaidot tiedetään.